aamupäivää tältä metsän siimeksestä. Sorkkutietä lasetellaan menemään täällä. 9 astetta näyttää tuota lämmintä. Taitaa tällä viikolla saada tuota lumet kyyttiä. Ei näitä enää hirveitä ootta. Siinä kävin tuota pikkutukkia viemässä ja tuonne täräntöön Juto Nurdin saaliin. Ja nyt havukuittua tuosta ajattelin urkkia ojan takkaa kyytiin via Kaasporiin sitten tuonne Kaaliksiin. Siinäpä se alkaa päivä olla sitten täynnä, kunhan saa sen purettua. Alun 300 saattaa tulla tuota kuorman päällä ajoa, niin kyllä eikö siinä ala olla kahdella kuormalla ihan tuota täys työpäin. Vähän kesälomaa suunnitelmia tekaisin, kun tuota syksyllä, jos säästäis yhden viikon, lähtis tuota Puolassa käymään driftingisen. Demekin viimeinen kisa on Varsovassa, niin kävin sen kahtomassa silloin viikonloppuna. Ja jos pari päivää kävis kiertelemässä tuolla Auschwitzit ja ne läpi sitten siinä samalla vauhilla, kun sinne kairaan lähtee kerran pitelee yhden viikon lomman. Ja on tuota mittaa semmosen historialoma.
Pyyhkästyä kyytille. En alkanut mikkejä virittelemään, kun tiesin, että ei. Ääni ei kestä kuitenkaan puppa puolta tuntia yhtä kyytiä. Ajatellaan, että tehdään tuommoinen mykkävide. Tai se mykkä on, mutta ilman puhetta. On, ilma alkaa olla kyllä viime. 14 näyttää nyt ja lämmintä, vaikka ei ole tunti edellisestä informaatiosta. Oo, tuossa justiinsa lukkiin tuota Iltalehen, vai oliko se Ilta-Sanomi, otsikko sattui silmään tuossa. Niin. Ensi vuoden alusta niin 5,5 kruunua Ruotsissa tippuu dieselin hinta ja bensa tippuu kans, ei luku. Ei tainnut olla tuota bensan alennusmäärää, mutta jakeluvelvoitetta pottaa tuonne 6%. Ja se on tähän mennessä ollut, onko se bensalla ollut, mitä se on 7 ja jotta ollut, ja dieselillähän se on ollut, onko se 30%, kun se on ollut, 30,5. Onhan se aikamoinen helpotus. Saa nähdä, kuinka paljon ne nousee vielä ennen vuoden loppua, että ollaanko kuitenkin sitten samassa hinnossa kuin nyt. Mä uhkasin nämä heti, kun ne tämä nykyinen hallitus tuli silloin astu valtaan, niin nämä ensi töikseen niin ympäristöministeriön lakkauttivat ja meille, olikohan peräti samaa hengenvettoa, kun ne sanoo sitten, että polttoaineen hinnat tulee tippumaan. Ja sillähän täällähän on kans niinku kokoomus. Kokoomus ja persuthan on täälläkin piikkipaikolla sille. Mikähän se on? Liberaali. Mikähän se on ruotsin nimi? Minä muistan niitä ruotsinkielisiä nimiä. Svenska demokraatteni kuitenkin on ne perusut muistaakseni, ja moderaatithan ne oli ne kokoomuksella. Niin. Jotta kuitenkin, toivottavasti se ei nyt nouse tuon polttoaineen hinta loppuvuotta kohdettu. Jonkunlainen helpotus tulee. Kovastihan ne on
kovastihan ne täällä tuota palakkoja ovat nostaneet. Nostaneet että kuljetuspuolellakin nyt, niin oliko se nouseeko se meilläkin niin 9,1%, miten se oli palakat? Siitä on joku aika sitten, kun se päällikkö laittoi silloin sen linkin niistä. Niin se taisi olla kahden vuoden sopimuksella. 9,1% ilman lakkoilua. Ei tarvitse tyhjää seisottaa vehkeitä, saavat tuota taksan kohdalle puskeille. Että semmoista vähän politiikkaa tähän väliin. No joo, pitää palaa katsoa sen juomaan jotta. Ja kuivattaa niin kurkkoja ja tehdä kuormalla ja pysähtyä tuohon ja tehdä kuorman lähetys. Katolla ja kylellä.